hei! Nyt jos ei jaksa mennä, niin lapaa ylös ja täältä vaihdetaan, eiks niin? Ennen ei saa tulla ennen kuin on lupa annettu. Onks Magnusta ja vaihtomia? Oh. Laitetaan nopein, kato viimeisenä. En mä nyt vitti. Ei, on meillä siellä, se hakee juomaa. Onko se niinku liitti, että se jaksaa enää kun vetää viimeisen 10? Älkää nyt pilatko pojan peli nyt tommosia juttuja. No niin, hei, heti hereillä! Jouni, mikä paitsiomuoto? Tää linja. Normaali. Joo. Maalilinja. Atte, voit töksää suunnilleen ne lähtee. No niin, homma käy. Painepallollisen! Tattu pudota, et Teo voi pelaa sulle! Paine! Hyvä ero! Tattu pudota alaspäin! Alaspäin! Hyvä! Tässä leveys! Markus, siinä koko ajan tuki! Tattu pudota vähän! Teo pelattavaksi! Iholle! Luke! Hei! Elias, tarkemmat syötöt nyt! Ei! Onko mun on? Ja pois jo! Hyvä kunnit! Elias! Hei, siellä yläkerta vähän kovempi syöttö! Pelataan liian pientä nytte! Elias! Ja hei, täältä asti pystyy ampumaan tonne maaliin, ei sitä tarvitse kuljettaa! Ja mitä laittaa? Iholle Matreso, iholle! Teo, anna vaan kovempi syöttö eteen! Taas liian hiljainen, hei! No niin sun on! Ei pääse ohi! Hyvä oli, Teo! Reso, anna vaan kovempia syöttöjä! Teo, ei tarvi pelaa, täällä on enemmän tilaa, niin pelaa vaan laitaa palloa. Ei tarvi pelaa siellä 2 metrin päähän jalkaa. Ylöspäin, Elias! Appu nyt hereillä. Tattu Markus, putoo vähän, hei, putoo vähän! Aukku liike! Sit Reso, jalka! Et sä voi halkkaa sinne! Ei oo aikaa Roni odotella. Tattu pelattavaksi! Noniin! Nopee! Reso leveys! Miksi sä oot siellä samassa nurkas? Aleksander! Pelaa vaan Joel! Hei, nyt siellä on 4 vastaan 2, kun kävellään! Kovempia syöttöjä! Laitaa! Paukku laitaa! Oisit ottanut kielen haltuun! Arne nopeammin ylös sieltä! Reso, puto vaan alaspäin! Arne pelaa sieltä! Nyt hereillä, halutaan ekana se pallo! Kovaa! Leveys! Toinenkin laitaa! Luke käy täältä! Laitaa Paukku! Hei! Reso jalkaa alaspäin! Ei Arne tarvi, sä oot ekana pallossa, sä oot meidän kärki Arne! Nyt oli hyvät Reso! Hyvä Karri! Hyvä Teo!
Luke nopeammin alaspäin, ei voi heittää sun yli. Nyt mä oon saanut 10, niin tuli vaan sanoa, että mä saan niin paljon kuin mä vaan ikinä jaksan. Mä en oo laskenut. Atte hereillä. Mut ei niin pois sanoa. Ja sit mä saan niinku loputtaa tälleen vaan mun. Keltainen pelataan! Noin ei pysy lihakset lämpimänä. Ottakaa pientä. Ota vaan kunnon levettä ja Markus mukaan pelattavaksi. Tatu, pudota vähän, sulle pystyy pelaamaan, pudota vähän. Kun on Roni. Nyt oma paikka. Hyvä Eero ja perään. Loistavaa, mutta hei, Ilke nyt auttamaan! Arne, mitä pitää tehdä? Tässä on tilaa, että voitte syötellä vaikka, pysyy lämpötila. Pientä juoksua tohon. Niin paikoillaan ei saa olla. 5 minuuttia vasta pelattu, niin ei voi rupea vielä vaihtaa. Ai monta viisaa? Niin. Nyt vaan pian pelaatte siis syöttelyyn. Ei voi viileä jos tulee, niin sit on huono. Älä koko alue. Markus vähän lähemmäksi, Tresso vähän alemmaksi nyt hei. Siinä on keskellä kauhea reikä, mennä paikkaa. Vielä. Hyvä oli Markus, rauhas pelattiin, ei ollut mitään hätää. Maalille Eero, Bravo! Eero jaksaa! Pyydä! Vakari! Luke nopea omat tontti! Tresso vähän leveyttä! Atte sun pallo! Ajoil! Ja sit ihan rauhaa! Tatu pelattavaksi! Tresso esi siellä! Elias! Arne teitä! Tresso nopee tänne päin, jos tulee yli! Teo! Vähän alaspäin! Sun tontti on siellä! Sit laitetaan päälle sisään! Mene jo pyydä! Make täällä on! Hyvä Make! Rässi vastaa Paulus. Hyvä, vielä. Leves! Siellä on Tatu pelattavissa! Levit, just toi! Taas Tresso, katso, siellä on 2! Ja siitä! Paukku siihen! Paukku prässi! Vielä prässi! Ota laitaa, täällä on 10 metriä tilaa, paa itelle eteen, noin! Oi, hyvä! Paukku! Make lähemmäksi! Tatu vähän kavenna tänne! Eteenpäin jo! Arne! Paukku, nopeemmin nyt! Tresso heti alaspäin, ne heittää sun yli se, kato nyt! Ja sit mennään! Vastaan! Nyt Tresso ei tuu ohi! Levitä peliä! Otetaan sieltä Pertti kokeile kärkipaikkaa. Vappunen! Heti vaan valmiiksi. Hyvä Eero! Tatu sinne alemmaksi pelattavaksi! Hei, just noin. Arne vaihto! Ota vaan sinne tarpeeksi ylös itses, katso ettei et oo paitsiossa! Veli jatkuu jo! Saat jo paitsiossa! Luotavaa. Pertti! Siellä on paitsio! Nyt oli hyvä Elias! Eero pallo alkuun! Luke alaspäin, ne heittää sun yli siitä! Eka kerran vissiin saatiin tolleen, että heitä pyydä. Valtsu! Tänne keskelle! Pertti, pudota vaan vähän alaspäin! Hyvä Tresso, nyt oli kaveri kiinni, ei päässyt millään. Luke etutolppa, Vertti vielä kato lyhyt! Paljon vastustajan väliin, Tatu, älä anna tilaa sille! Ja siitä
No niin, ei paukutella niitä henkseleitä yhtään. Pelaat sä toi kolitsi päällä. Sama Rasse nyt vauhtia. Tänne näin. Ota tuonne Reso-paikan. Pallalliseen kiinni nyt hei! Lukepaikan tuonne. Jatka vaan prässiä vauhtuu! Hyvä Make! Ammu! Reso aikaisemmin! Hyvä yritys! Saatu pelattavaksi sinne laitaan! Hyvä oli Teo! Make! Luke vaihto! Reso vaihto! Me antaa kulmat! Reso! Make! Teo siihen! Pertti laittaa päällä sisään! Oi, siinä olisi ollut Pertti hyvin! Paine, Vertti, mitä sä teet? Hei, nyt on vähän vaarallista! Laidat alaspäin! Joo, vaihtoehto tullaan nyt. Rauha! Niin siitä vaan joku takki päälle, ei oo väliä keneltä. Takkia päälle ja juotavaa kanssa. Pyydä Rasse! Mene vaan! Numero 1, juoma. Taattu pela, hei muista! Sun laidas pallo, sun pitää olla pelattavissa! Eero! Hei, se oli hyvä homma. Joel! Ei tarvitse olla jalkaa, mutta täällä on tilanne. Hyvä Joel! Tuolla pitää se tänne juoksupallo. Se kaveri vaan tuli jatkaa. Tolleen me saadaan aikaa. Tullaan pelannut 3 metrin neppailuun tuonne. Nyt tässä ollaan, kato. Ihan turhaan pelattiin siihen. Olis pitänyt pelaa Rasselle. Anna vaan. Anna Rasselle. Pelaa ylöspäin vaan. Siellä on Teokin. Rasse nyt hommia! Tuu pallo! Hyvä oli Atte! Rasse peli mukaan nyt! Juuso luovu aikaisemmin! Rasse! Vastaa. Nyt Monttu Ota vaan siitä! leveys Rasse! Me vaan Rasse! Ota vaan Joel! Veetti! Hyvä Roni! Hyvä Roni! Vertti nyt alaspäin! Nouse vaan! Make muista! Mennään! Ottu ihalle! Vertti on! Sekundit ja alas! Putoo! Joel, putoo! Vastaa, ei. Nyt anna mennä, Rasse menee! Saat Roni, kumoon ei pääse! Juuso hereillä! Hyvä oli! Juuso! Nopeammin nois mukana, jos se ois noussut, niin sä et ois kerennyt enää. Sä vaan ne kaikki sisään, kun tulee yli siellä. Hyvä kundi! Atte koko ajan hereillä, sieltä voi tulla jotain. Se on jalkojen päällä. Sekin voitte mennä ihan tuolla. Joo. Puuttuu jalat vaan tossa noin. Tuossa on nyt tilaa. Kyykyssä ei kannata olla siellä. Markus, lähemmäksi peli, turha jättää reikää sinne. Juuso vauhdilla alaspäin! Hei, kattokaa noissa sivurajoissa. Siellä meni monta kertaa Lukellakin, niin heitettiin pallo sun
yli. Käänny ja meni. Eli hei tällainen. Hyvä Roni! Apuvaa. Me ollaan nyt Resokaan samalla puolella. Meidän laitapelaajat pitäisi olla tuolta Reso takana. Kun meillä on tällainen tilanne, tästä on helppo pelata. Nyt vastustaja taas pelata tuohon. Ja nyt pitää vauhdin silloin putoa, ettei ne pääse tollasella heittämällä yli. Hei nyt apuja taas! Täällä on Makel 3 vastaan! Juuso! Sun pallo! Ei Juuso jaksa, hei. Otetaan lukea. Juuso jaksaako? Hyvä Tatu! Hyvä Juuso! Juuso! Jaksat sä? Leveys vaan! Rasse leveys! Jaksaa Joel! Vertti muista paitsiot! Hyvä oli ajatus Rasse, ei mitään, vähän epäonnistuu. Kääntyy jo! Juuso! Sun kaveri on siellä laidassa! Hyvä oli Juuso! Vähän oli liian lähellä vieläkin Juuso, mennä tuossa kiinni. Pallo liikkeelle! Meillä on pakit kans! Nyt on Rasse kiire! Hyvä Rasse! Vertti! Pelaa! Rasse on! Aloittaa, Elias varmistaa. Maro! Tatu on! Anna vaan! Kovempia. Juuso vähän lähemmäks! Hyvä oli Tatu! Kokeile! Hyvä oli Tatu! Maro selkää! Hyvä Teo! Hyvä oli Kari! Teo Tunoiko! Eskari otti hienosti. Loistavaa! Luke! Oot siinä keskellä vetopaikoille! Roni ei sieltä, tuolla! Rasse rauhas vaan hei! Sit oma paikka, ettei tuu kiire, Rasse! Vertti hereillä! Juuso muistaa, ei rynnätä! Vertti ekana pallot! Vertti! Iholle! Nyt Rasse alaspäin, ne heittää sun yli! Mene! Hei joo, Rasse heittää! Vertti haet täältä näin! Hyvä Rasmus. Hyvä Make. Näyttäkää niille. Hei nyt hereillä! Oi, Leveys! Taas pelataan samaa laittaa vaan! ei pääse. Make mukaan! Hyvä oli! Hyvä Rasmus. Hieno Make oli. pää heittoon! Make haa heitto! Luke, älä mene samaan nurkkaan nytte! Tatu hereillä, jos tulee pallo! Heitä vaan Make, heitä vaan! Ihan hyvä Luke, pysy nyt siinä kun Make lähti sinne. Make pelaa vaan sinne mukaan! Hyvä huuto! Hyvä oli! Vaihdetaan toi Tatu! Eppoki! Toinen laita. Valtsu, nouse vaan Valtsu! Sinne pakkien väliin!
muitakin on! Hyvä Vertti, nyt sä teet duuni loppuun asti, saatiin pallo! Vertti! Lasse rauha, Make auttaa! Nyt Arne pelaa! Make, tuu huilaa! Nouse vaan ylemmäs vakkien väliin. Arne, katso väliin! Oivaa Elias! Pois vaan! Hei, noin piata! Ja perään! Lasse, puhu! Lasse, pyydä! Resa, muista, sä oot pakki! Rasse! Ääntä, mä en kuule ainakaan mitään, että sä oisit pyytänyt. Reso! Muista pelaa pakki vaan, ja rauhat! Rasse hereillä! Rasse, suu pallo! Hei, nyt pitää olla hereillä siellä! Vertti! Iholle! Uudestaan vaan! Kattokaa, on helppoa se on! Ja hyvä syöttökin annettiin. Juuso, leveys vaan, ota vaan leveys! Hyvä lukee! Juuso, ylös ja auttamaan! Arne vähän lähemmäksi, Reso ottaa sieltä! Reso vähän alemmaksi! Ja Rasse, leveys, tänne viivaa! Paine joku jalalla! Paine! Loistavat Reso! Arne taas sinne tuki mukaan! Juusolle tukia, mitä Luke tekee, kävelee! Hei, Luke heree nyt! Sulla oli hyvä tila keskellä, mutta sä et käyttänyt sitä. Luke paikkaat Reso! Oma Aleksander! Heitä vaan, Vertti, kato kulmas mikä tila siellä on! Näin huomasitteko? Kauhea tila tuonne, niin meidän kärki menee Luke-paikalle. Näit sä teot? Maustu, pelataan! Hyvä Luke, ja alaspäin! Arne alaspäin! Valtteri kulmaan! Atte varo pomppaa yli! Juuso alaspäin, hyvä Luke! Atte, seuraa kummat laidasta on vähemmän vastustajia. Täällä oli 2 meidän kaveri ihan vapaan. Arne alaspäin! Ota leveys vaan! Hyvä Rasse, nyt pitää mennä voittaa, loistavaa! Numeroni tuo laitaa! Hyvä pressi ja Vertti auttaa! Vertti! Vertti, luovu siitä pallosta! Hyvä Juuso! Ai! Valtteri, tuu laittoon vielä kerran. Juuso, Luke ja Vertti muuri vauhdilla! Arne pois sieltä! Hyvä juoksu, Valtteri. Juuso, Luke ja Vertti sinne! Reso maalille! Kaverit kiinni! Se oli hei, hyvä työ.
Juoksu! Reso 3-3 tästä Siiholla! Se tulee maalille, liiku! Mene! Rasse nyt hereillä! Nosta Elias! Hyvä Juuso! Muiju! Komeeta! Aika! Aika! Nyt vaan tänne. Otat sä Vertti ton paidan. Oli jotakin vettä. Mitä? Joka kerta niin käännetään Siellä on kesken. pakit ja laidat. Laidan kautta pelataan. Aina laidan kautta. Okei. Mä häiritsen enemmän. Pelataan täältä laidan kautta. Ja vielä niin päin, että ollaan itse suoraan. Kundi. Ketä yksi puuttuu? Näette miten pallon liikkuu. Meidän syötöt on niin huono. Eli muuten jatketaan. Oliks Resso vähän outo paikka? Harri, koita sut saada Vähän outo peli. paikka. Kaveri on jo valmiina tuolle odottaa. Mut sielläkin muistat, että jos sä oot pakkina, niin ei saa niinku... Sä pelaat vapaa. Tietenkin saa nousta, mutta nyt oli koko ajan vähän. Sä kyllä pelataan hyökkää. Joel käy. No Eli. Kasvaa! Noniin, keskelle. Keski on päässä. Heti, Joel. Ensimmäisenä kiinni. Katso pyydän laidassa! Pyydä! Rasse vähän lähemmäks! Sitten on pressi. Anna, siellä on Vertti! Ai. Hyvä. Noniin. Vireillä! Hyvä Tatu! Kiire. Tatu, peruta vähän tänne päin, jos tulee yli, hei! Luke! Anna vaan nois heti laitaa päin, älä tee vaikeaks Vertille elämää. Nyt Tatu hereillä, sama Markus hereillä! Tatu vähän keskemmälle, kavena heti. Ja Rasse hei, mitä sä teet? Vertti, seuraa peliä! Atte hereillä! Sä oot ekana pallossa! Kiinni vaan Joel. Hyvä. Pärsi. Rasse leveys! Luke, mitä sä teet? Sun pitäis tukea Markusta! Nyt pitää seuraa peliä, hei! Teo, äläpä jätä selän taakse! Markus! Joel hereillä! Ei, mutta se oli huono syöttö taas. Hyvä. Ja vaan ykkösellä! Hyvä Tatu! Aleksander. Pyydä Valtteri, käsi ylös! Kättä ylös! Nyt Markus taistele itselle se! Katomaan Rasse! Rasse kovena! Rasse kovena keskelle! Rasse! Te tukitte Luke kanssa!
Otetaan se keskusta. Sä et levitä kun maali potkuu. Sen jälkeen keskelle. Nyt levitä! Paine! Ja taas takas Rasse sinne keskustaan. Minkä takia Rasse piti levittää kun Vertti saa pallon? Juuso. Vertti saa pallon tuot, miksi Rasse piti levittää? Hyvä oli Alexander! Rasse, sun pitäisi antaa tuki! Tatu oli vissi. Teo, Rasse oma paikka sieltä. Luke jää varmistamaan! Kiinni! Ei saa! Karia sitten Valtteri. Valtsu perään! Vertti vähän pudottaa, saada aikaa! Valtsu pelaa jalalla! Vielä vaan Valtsu! Sit mennään! Loistavaa! Rasse on. Hyvä Roni! Rasse on. Hyvä nyt vähän. Hyvä Roni ja Valtteri. Vertti nyt sinne niin vähän! Mene jo! Ja Roni ohi siitä, hyvä uuseen. Nyt Tatu alaspäin, nopea! Miten sun jalka eli? Vertti nyt sinne maaliin! Siellä! Tatu sun pallo! Kunnon veto ja sitten vaan. Tatu peli mukaan! Loistavaa! Oi, hyvä veskari! Hienoa torjuntaa! Teo pelattavaksi koko ajan! Hyvä kunnit! Luke pää kylmänä! Karri, näin pakiksi. Karri täällä. Ota Juuso kohta, niin... Vastaan Eero! Hei, vähän syöttelyä siitä. Ei Tatu leveyttä vaan! Sit mennään taas! Ja Rasse tuki! Luke keskelle! Loppuun asti! Sano Rasse, älä ryntää! Sä haluut pallon! Loistava Rasse! No paine vaan sinne! Älä! Ja Rasse, täällä on mitään! Ei mitään, hyvä Tatu. Tatu muista nyt, tuotte sivurajan, ei heitä Kentälle vaan, Mankke! Annus! Kentälle vaan! Kentälle Valtsu! Joel, Kemiä! Sipo heittää! Hyvä Valtsu! Muista se, ja Rasse vähän siihen lähemmäksi. Markus vähän pudottaa alaspäin, hei! Vähän pudottaa alaspäin! Te ootte nyt samassa linjassa! Ja vaan vielä! Joel, hyvä! Loppuun asti vaan nyt vielä jo. Oli ja... Hei, nyt tehdään koko ajan Verttille kauhea paniikki! Jos te pelaatte, niin se pitää olla rauhassa! Veto! Ei mun mielestä ollut. Kyllä Markus tuli tuolta takaa. Hyvä kundit! Juuso! Hyvin laittanut. Tatu! Eikö tuo Atte? Kärke. Hyvä. Rasse ja Luke lähemmäksi toisiin. Luke on hyvä, mutta Rasse kavena keskelle. Juuso ylös! Tatu leve! Ota vähän leveyttä! Paine Juuso! Juuso sun pallo! Tatu leveyttä! Hyvä Teo!
Reso! Leo! Mene keskelle. Hyvä. Tatu pudota sun pallo, Tatu! Älä pelaa selkää! Rasse heitä vaan! Reso pelaa vähän siihen alepaan nyt, Rasse heittää! Markus, anna paine! Juusokaa mukaan sinne! Markus, anna sinne kulma, hei! Rasse, nyt vähän keskemmälle ja lähemmäksi sinne. Nyt Rasse, nyt jos sieltä tulee pallo, sä et voi rynnätä siihen. Sä oot meidän alikaveri. Kokeile! Alhaalla! Leveys, Rasse! Sat! Jaksaks kaikki? Me vaan! Tatu! Ota pois! Hyvä, Rasse! Jatkuu vielä, hei Rasse! Vielä, Roni. Purkakaa nyt! Kaikki on hyvä kiinni siihen. Nyt Juuso Hana, älä mene syliin! Tatu liikkeen! Juuso kans nyt vähän alaspäin! Ei jätketään idea siihen! Make paikkaa! Pakki! Pakki! Luke nous! Pitää olla hereillä! Juuso pää! Päät ylös vaan, keltainen! Päät ylös! Rasse, Luke taas vähän lähemmäksi! Markus, sä oot liian keskellä, vähän leveyttä, meillä on pallo nyt! Hyvä Rasse! Pyytä, Valtteri! Juuso, muista siellä paitsio! Valttu! Valtteri ja Karri vaihtaa paikkaa. Me pakki! Juuso! Täällä näkyy lätkä! Tää tuo puolella on paitsio nyt! Ei voi roikkuu! Luke Rasse taas peliin mukaan, ei voida jäädä makaa! Reso alaspäin reippaasti, Make oma laita sinne, siellä maali potkuu! Älä ryntää, pallo! Juuso! Teo, etkö toi Reso? Hyvä, Alexander! Paine! Reso! Pyydä vaan palloa, kun sä oot siinä keskellä, jos on tilaa. Vähän kävellä sitten takaa. Taistele vaan, Roni! Juuso ylöspäin! Hyvin tulit esiin, Reso! Ja Luke auttaa vähän siinä Rasse keskemmälle! Loistava Make! Ja rauhas pallo! Oi! Elias! Hyvä Tatu! Elias!
Saat Joel! Rasse mukaan auttamaan! Hyvä oli Tatu! Tatu Markus vaihto! Ei oo vaihtaa ketään! Nyt Arne pitää olla hereillä hei! Vähän lähemmäks Treso sinne! Vähän lähemmäks palloa! Arne hereillä päätä sitten jos tulee! Ai, Treso ykkönen! Arne leveys! Nyt on Arne kiiresti pallo! Se karkuja! Ja Rasse mukaan! Mukaan vähän lähemmäs! Mene! Hei, nyt pitää jaksaa! Let's go! Mukana nyt hei! Paki nousee mukaan, ei kävele kerkee! Kuinka jaksat sä? Ei oo vaihtaa! Arne vähän keskemmälle, meillä on... Hei! Alaspäin Arne! Juuso, Atte, miksi te kävelette siellä? Nyt Arne päätä, jos tulee yli! Hyvä yritys Juuso! Arne! Hyvä Juuso! Luke ylös vaan, ei satu! Tuut se vaihtoon! Reso, ota se sun eteen! Päätä Arne! Arne nopeasti alaspäin! Arne alaspäin! Reso alaspäin! Ylöspäin! Joel! Joel Hei! ylöspäin! Nyt vauhilta Reso alaspäin, ettei tuu kiire! Juuso jää siihen! Atte sinne laitaan! Arne! Pelaa helppo! Juuso vähän ylös heti! Ei rynnätä! Nyt vauhilla alaspäin! Siitä vaan Joel! Hyvä vetää toi Älä Atte! pelaa Karri siihen! Juuso ota leveyttä vähän! Arne sun paikkaa tää laidassa! Joel! Juuso keskellä! Vielä vaan Joel! Jaksaa! Juuso muista! Joel, mene kimppuun, älä juokse vieressä! Arne sun Eteenpäin Karri, eteenpäin! Joel hakee täältä! Hyvä Roni ja sit siitä vaan istua! Rasse! Lähemmäks palloa! Luke hiljaa! Sarinen antaa kulmaa! Vastustaja ja maalin väliin! Siinä on Vitonen vapaana! Arne, sä oot iholla nyt! Ota vetopaikka! Juuso lihit! Ei tuu teistä ohi nytte! Siellä pitää painia! Vaan! Uus vaan! Vautsu! Hyvä siitä! Vielä vaan! Reso, anna vaan paine! Takkia päälle, ettei Rasse, me vaan pelattavaksi! Ei tätä, Juuso, Arne, miksi te kävelette? Anna mennä vaan Joel! Rasse, lähemmäks! Palloa lähemmäks! Arne kanssa mennä keskelle!
Nyt Arne pitäisi olla aika ylhäältä. Ei oo vaihtaa. Arne seuraa peli meillä. Mene. Arne vauhis tänne näin. Joel! Joel! Suoraan maalille! Reso peli mukaan, älä jää sinne. Karri, täällä on sun mies! Karri, täällä on sun mies! Hyvä ja sitten mene vaan Joel! Hyvä! Vastaan! Hyvä Joel! Hyvä Joel, hyvä duuni! Juuso! Yes! Tuu Hieno, vaisto! Joel! Reso, me kärkeen! Rasse ja Luke vaihto! Oikein! Hyvä jätkä, tsemmataan loppuun Luke vaihto! saakka! Jaksaa! Hyvä Juuso! Ja mene vaan paukku ohi! Ei, se on vaan tuolla paljon. Hyvä Alexander! Pystytkö pelaamaan? Hyvä Roni! Arne! Peruta vähän, jos se tulee yli sulla aikaa! Ai. Larri, sun mies on tää takana! Ei, nyt te ootte liikkeen! Arne, koko ajan seuraat, jos sieltä tulee keskitys. Valtteri! Keskikenttä, Roni pois! Roni! Älä vielä! Jumari! Hyvä, nyt! Aleksi, pidä pallo! Roni! Valtteri! Keskellä! Roni! Hyvä Hyvä duuni, loistava! Loistava duuni. Loistava duuni, hyvä duuni. Aina ollut huuli. Hei, nyt tsemppi loppuun asti, vielä pelataan! Lukke, katso sieltä selän takaa! Nouse vaan! Melkein veskariin kiinni! Lukke, miksi sä kävelet siellä? Paine! Hyvä ja maali! Hyvä kundi! No niin, hei, suu kiinni, peli jatkuu! Jouni, me saadaan vielä Nyt teidät! ei oteta yhtään kävelyasket siellä kentällä! Roni, nyt vaihdatte vaan! Hyvä oli Katu! Loistavat Reso! Älä päästä! Hyvä Karri! Matsku hakee laidasta! Arne! Just noin! Mene! Rauha vaan Karri, ei chippailla! Matsu eteen tänne, eteen! Vertti on! Hyvä Karri! Jaksatko Karri? Jaksat jo ennen. Tää menee laittiin. Arne, tuu vaihto! Tää laitto. Joo, en. Joel! Koska ylemmäs vaan! Laajut! Siinä valmiina! Ja sit paine! Katu, kovena, Rasse, kovena! Nyt Rasse seuraa palloa, jos se tulee sieltä, niin sulla pää välissä! Katu, pudota vähän, leveys! Katu, leveys! Joutuu pelaa jalalla ja Roni siihen, noin just! Iske vielä! Kerkee! Hyvä ja Katu, Rasse alaspäin! heitä Joelia! Ota jo paikkaa, Vielä vaan! Loppuun saakka Joel! Hyvä Elias! Rasse, nyt peliä! Heitä vaan! Rasse alaspäin, ei ole meidän heitto! Hyvä Joel! Hyvä Joel! Katu, kovena!
Loistavaa kundit! Nopeasti peli käyntiin, hei! Tatu, ota vaan leveys! Hyvä paukku ja mennään! Käteen, ota käteen! Hyvä oli! Sitten mennään! Kunnon Valtteri! Luke hereillä, jos tulee yli! Valtteri vielä! Valtsu! Älä pelaa käden! Valtteri, kiinni! Ei ollut meidän! Passi alaspäin! Nopea se heittää sun yli sen! Teo pois jaloista, leveyttä vaan! Maitsi joo! Hyvä Alexander! Reso, muista pois joo! Roni! Keskelle! Kari laitali! Sit hereillä! Markus ja Tattu, pudottakaa vähän ja lähemmäks toisiin, hei! Lähemmäks toisiin! Ihan vaan ylemmäs vaan! Keskelyyn kiinni! Hyvä Teo, hyvin tulit esiin, nyt pitäis saada pallo meille! Kaikki samalla! Kokeile! Hyvä Tatu, Teo paikkaa! Ero. Hei pojat! Tarvii olla kaikki samassa keskellä. Rasse, ota leveys, Tatu, missä pitää olla? Kärkeä. Teo pelattavaksi! Reso ylemmäks vaan! Rasse ylemmäks, tulee yli pallo kohta! Hyvä Reso! Hyvä Alexander! Pertti sun on! Anna Rasselle jo! Päätä! Teo päätä vaan! Hyvä Teo! Rasse on! Hyvä Teo! Rasse valmiina! Hyvä Reso, loistavaa! Aika. Hyvä vaan Valtteri! Hyvä! Ei voitu tänään mitään! Jalat oli hyvin. Ois pitänyt ottaa toisen viimeisen pinkin. Vähän päätä. Sellaako jalka pois? Saanko mun kolikon takana?